hirveä. Niin hampaaton läski on maistamassa täällä Wang Shui Hot and Spicy Seasoningia. Elikkä tulista ja mausteista jotain mausteita tämä pitäisi olla. Tuoksu ei ole kyllä hirmuisen herkullinen. Tuommoista jauhetta se on. No, kokeillaan maistaa. Hyi. Tää ei oo tulista, mutta tää on pahaa. Hyi hitsi. Siis ihan kun tämmöstä mausetta joku vapaaehtoisesti edes laittaa mihinkään ruokaa. Hyi, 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 hyi. Joo ei. Joo ei sano minä. 0/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, saatu maun pois suusta, niin otetaan vähän maitoa. Tekipäs se hypyä. Noin, mukavat päivät vaan kaikille. Se on morjes.